kaikki tervetulleeksi rakentamaan turvallista Suomea. Sitä turvallista Suomea, missä ihmiset voivat kiinnostua toisistaan, tukea toisiaan, olla apuna kun tarvitaan, mutta olla myös ilon lähteenä, jakamassa iloa silloin kun aika sille. Ja tänään me olemme tässä ilon lähteellä. Me tarvitsemme toinen toisiamme siihen, että emme lietso viholliskuvia, emme rakenna raja-aitoja, vaan iloitsemme yhdessä siitä, että olemme erilaisina ihmisinä, erilaisina uskon ihmisinä rakentamassa turvallista Suomea, turvallista Eurooppaa ja oikeudenmukaisempaa maailmaa. Ihanaa, että olemme tässä yhdessä ja jatkamme tätä työtä toinen toistemme kanssa. Tervetuloa on yksi suomen kielen kauneimpia sanoja. Tervetuloa!